Tervetuloa oppitunnille 4 sitten. Eli tällä kertaa tehtäisiin sitten yksinkertainen patterni tai pari tämmöisen komponentin pohjapiirrokseksi. Ja pidemmittä puheita lähdetään työstämään laukaisualustalta pattern editori auki. Se aukeaa tämän näköisenä. Mulla on itselläni normaalisti 1 millin rasteri täällä, teillä on sitten joku 10 tuuma tai joku vastaava, tai tuuman 10, mutta rasteri kuitenkin. No, tämä aukeaa taas tietenkin tämmöiseen tyhjään kirjastofailiin, ja jos me halutaan tehdä uusi kirjasto, niin tästä lähdetään, mutta muussa tapauksessa voidaan tietysti täältä varata sitten pohjaksi jokin kirjasto, jota halutaan muokata. Jälleen kerran suosittelen, että älkää muokatko näitä DipTracein vakiokirjastoja, koska ne sitten ylikirjoittuu, jos te huolimattomasti päivitätte, ettekä ole kopioinut näitä alta pois. DipTracein päivitys sitten asentaa uudet kirjastot päälle ja teidän muutokset meni siinä. Eli mä itse käytän tämmöistä tekniikkaa, että mä omilla nimikirjaimillani varustettuja kirjastoja teen, jolloin ne ei sitten sekaannu DipTracein alkuperäiskirjastoihin. Mutta annetaanpa nyt olla. Tehdään vaikka yksinkertainen TO92-transistorin footprintti tähän. Se on helppoa ja hauskaa. Ja ennen kuin lähdetään, niin muutamia tämmöisiä käytännön hyödyllisiä juttuja. Ensinnäkin vähän samoin kuin siinä komponenttieditorissa niitä pinnejä, niin tässä footprint-editorissa voi näitä pädejä käydä noutamassa täältä yläpalkista. Tässä on tämmöinen yksittäisen pädin kuva, ja jos mä nyt tästä ihan näytöksi pudotan tämmöisen pädin johonkin näin, siihen se tippui. Nyt mennään vähän lähemmäksi. Tämä pädi tulee aina tähän työtilaan tämmöisenä oletusmuotoisena, eli jos mä täältä pudottelen näitä, niin tähän tulee tämmöisiä samanlaisia pädejä. Ja se, minkälaisia pädejä tähän nyt oletusarvoisesti tulee, niin määrätään sitten täällä menussa, eli haetaan täältä pattern-valikosta Pad Properties. Avataan tämä, niin me saadaan nyt oletuspädin ominaisuudet tästä näin. Ja nyt mä olen sanonut, että oletuspädi on läpireijän komponentille, eli True Hole. Vaihtoehto on sitten Surface, jolloin se on pintaliitospädi, siinä ei ole reikää ollenkaan. Ja sitten tämä oletusmuoto on ovaali. Täällä on vaihtoehtoja ellipsi, joka on siis myöskin tämmöinen soikio, mutta siinä ei ole suoraa kylkiosuutta, vaan se on sitten todellakin ellipsi. Tämä ovaali on tämmöinen olympiajuoksuradan muotoinen, eli siinä on suorat kyljet. Rectangle on sitten ihan nelikulmio ja polygon on monikulmio, ja sitten tämän polygonin kulmapisteet täytyy erikseen määrätä, mutta mä en mene siihen. Katsotaan sitä ehkä sitten joskus. No, olkoon se ovaali. Sitten tässä on sanottu sen ovaalin päämitat, eli leveys ja korkeus, ja jos nyt vertaatte, niin tuon muotoinenhan se suurin piirtein on. Sitten on tämä keskusreikä, porareikä, ja DipTrace sallii myöskin ovaalin muotoiset reijät, jolloin sitten reijälläkin on leveys ja korkeus, mutta jos on pyöreä reikä, niin sitten vaan tämä halkaisija, eli tämä leveys on saman tien leveys ja korkeus, eli tietenkin läpimitta sitten. No tämmöinen. Jos mä tästä jotain muutan, sanotaanpa vaikka, että mä muutan ton korkeuden 3 milliin ja sanon OK, niin huomasitte, että automaattisesti nämä kaikki pädit muuttu 3 millin korkeiksi. No, nyt jos mä valitsen näistä pädeistä yhden ja klikkaan hiiren oikealla napilla ja kysyn, että mikä tämän pädin ominaisuudet on. No, siinä näkyy nyt, tämä sattuu olevan sitten pädi numero 2 ja se on tuossa koordinaatissa. Mutta sitten täällä on tämmöinen mielenkiintoinen tyyppi kautta mitat. Ja tässä nyt näkyy sitten tämmöinen, mikä on erittäin tärkeää ymmärtää. Jos tämä patternin pad properties, eli
tämä oletusominaisuudet on merkattu, niin silloin tämä äsken esittämäni oletuspädi-ominaisuudet vaikuttaa tähän pädiin. Jos mä poisklikkaan tuon, niin se automaattisesti haluaa tietää, että no minkälainen tämä yksittäinen pädi nyt sitten on. Ja jos me tehdään tästä nyt vaikka, tai no hetkinen, peruutaanpa puheet ja valitaan tämä, koska ykköspädin yleensä tulisi olla nelikulmainen, niin tehdään tästä nelikulmia. Huomaatte, että tämä ykköspädi muuttui nyt suorakaiteen muotoiseksi, ja tämä on erittäin suositeltava tapa, että aina kun teette näitä patterneja, niin kulmioikaa se ykköspädi. Siitä on runsaasti iloa myöhemmin, kun te katselette niitä layoutteja ja ihmettelette, että mikä hemmetti tässä on ykköspädi. Mulla on nyt myöskin päällä semmoinen asetus, että tämä pädin numerointi näkyy. Ihan tarkkaan muista, missä se oli, mutta hänellä väliä pad numbers tuolla. Jos mä otan sen pois käytöstä, niin nämä keskusnumerot häviää ja nyt ei tästä suoraan näe, minkä numeroinen pädi on kyseessä. No, siinä nyt ei ole mitään haittaa pitää sitä päälläkään, niin olkoon noin. Mutta kuten sanoin, neliöikää tämä ykköspädi, niin siitä on teille runsaasti iloa myöhemmin. Nyt sitten tämä ykköspädi on samankorkuinen, vaikka ehkä saattaa näyttää hiukan korkeammalta, mutta nyt me ollaan irrotettu se tästä oletuksesta, eli jos mä nyt menen tänne ja sanon pad properties ja palautan nämä vaikka sitten 2,2 millisiksi, niin huomatkaa, että tuo ykköspädi ei nyt sitten enää seuraa tätä asetusta, koska se on erotettu tästä vakioasettelusta, ja sen takia kannattaa yleensä tehdä tämä neliöinti viimeisenä, jolloin sitten tällä pädillä on muuten samat ominaisuudet. Täältä katsotaan, niin tämä on nyt jäänyt sitten 3 milliä korkeaksi, kun siihen ei tuo oletusasetus enää vaikuta. No, jos me sitten sanon, että käytetään noita pädin oletuspropertia, niin sitten se palautuu siihen oletusarvoon ja nämä muutokset hukataan. No hyvä, tällä tavalla me voidaan päättää, että minkälaisia pädejä syntyy oletusarvoisesti, kun pädejä tehdään. Ja otetaan nämä nyt pois tästä tieltä. Mä näytän toisen tavan. Niin sanottu naivi käyttäjä, kun se rupeaa tekemään tämmöistä pohjaa, niin tietenkin rupeaa tästä näin pudottelemaan, että TO92 kotelossa on 3 pädiä, niin laitetaanpa nyt sitten 3 pädiä tähän näin. No nyt sitten ruvetaan hieromaan näiden ominaisuuksia ja sillä se käy myöskin näin, mutta paljon helpompaa ja ehkä tapa, mikä kannattaa heti kättelyssä opetella, on kääntyä tänne ominaisuuslaatikon puoleen. Eli täältä löytyy tämmöinen taikalaatikko kuin tyyppi. Ja jos me sanotaan täältä näin, että me tehdään pädilinjoja näin, niin tässä on automaatti, joka rakentaa meille tämän patternin. Tuossa nyt näytti tulevan joku tämmöinen dippikotelo valmiiksi, mutta ei välitä siitä. Sanotaan, että pädirivejä on 1 ja pädien lukumäärä on 3. Noin, nyt meillä on 3 pädiä. Nyt on sitten erittäin helppo tästä sanoa, että pädien välinen etäisyys on 1,27 mm. No, rivien etäisyys ei vaikuta tällä hetkellä, koska meillä on vain 1 rivi, jolla ei tietysti ole etäisyyttä itsensä. Nyt ne on tässä ne pädit, mutta onpa kovin ahtaasti, kun tämä oletuspädi olikin vähän turhan leveä. No, helposti korjattu. Mennään tänne ja sanotaan pad properties ja otetaan tuosta vähän desimaaleja pois ja tehdään sitä millilevyinen pädi. Noin. Eli nyt ne on siinä kohdallaan. Sitten tietenkin vielä valitaan tämä ykköspädi ja neliöidään se. Noin. Nyt meillä on siinä TO92 pädit oikein kohdallaan ja 1 numeroituna tai erotettuna. Tämä pädi-editori tai pattern-editori automaattisesti lisää tämmöisen dimension tähän. Tämä ei sitten tule sinne piirilevylle. Se vaan on informatiivisena tässä näyttämässä, että näiden pädien etäisyys on 1,27 mm. Jos tässä olisi tuumarasteri käytössä, niin se sanoisi varmaan, että se on 0,1 tai 0,05 tuumaa, mutta
mille sitten sanoo tietysti näin sitten. No nyt tässä on nämä pädit, mutta sitten tarvitaan silkkipainoakin. Ja nythän on sillä tavalla tietysti, että TO3-kotelossa on semmoinen viistetty pyöreä, ylhäältä katsottuna pyöreä pohjapiirros, ja hahmotellaan tähän nyt semmoinen, mä en pyri tässä nyt milli tai kympin tarkkuuteen, vaan suurin piirtein sinne päin, että näette miten se tapahtuu. Pienennetään tuota gridiä pikkasen, otetaan vaikka joku 4 millin gridi, ja nyt siinä on naamataulu suora, piirretään tähän pätkä suoraa viivaa, näin tämmöisellä vakiopiirtotyökalulla. Sitten meidän pitäisi saada tähän kaari. No täällä on tämmöinen kaaren tekotyökalu, ja tämä toimii siten, että sille määritellään alkupiste, yksi välipiste ja loppupiste, ja tämä työkalu piirtää kaaren näiden, joka läpäisee kaikki nämä pisteet. No aloitetaan alkupiste täältä, klikataan siihen. Nyt se lähtee vetämään, se näyttää nyt suoralta, mutta se kohta kaareutuu. Sanotaanpa, että se menee vaikka tuon kohdan läpi tuosta, ja sitten vedetään se tänne, näin. No siinä meillä nyt olisi tuommoinen jollain tavalla transistoria muistuttava kaari. Ja nyt mä en sanonut tästä asiasta mitään, mutta kuten huomaat, se tuli tämmöisellä puhtaan valkoisella, minulla tämmöisellä puhtaan valkoisella viivalla, ja täällä on tämmöinen valintalaatikko, jossa voidaan päättää, että mitä leijeriä me nyt työstetään. No tää oli kortin yläpuolen silkkipaino, joka siellä on oletusarvoisesti, eli kun te rupeatte piirtämään näillä kuvanpiirtotyökalulla jotakin, niin se automaattisesti menee tonne yläpuolen silkkiin. No nyt me voitaisiin tehdä tähän semmonen juttu, josta mä olen aikaisemminkin maininnut, eli valitaan täältä tämmönen leijeri kuin Top Assy, eli Assembly, eli tämä on se asennuskerros, jolla me voidaan piirtää sitten näiden komponenttien raja-aitoja. Ja piirretään tähän nyt tämmönen nelikulmio ympärille, noin. Voitaisiin ehkä siirtää pikkasen ylöspäin, tolla lailla. Tämä ei myöskään tule näkyviin mihinkään kortille. Tämä assembly-raja on sellainen, että nämä ei vaan saa törmätä toisiinsa tai mennä sisäkkään ainakaan, koska muussa tapauksessa komponentit ei mahdu paikoille. Eli me nyt tässä piirretään tämmöinen varoalue, jonka ulkopuolella pitää sitten naapurikomponenttien olla. Ei sitä kaikissa komponenteissa ole, eikä kaikissa Deep Tracing vakiokirjaston komponenteissa sitä ole, mutta mä nyt olen sen aina muistaessani kuitenkin piirtänyt, niin helpottaa elämää pikkasen. No, tuossa meillä nyt olisi tommonen, nimetään se täältä Properties-laatikosta TO92. Muita tietoja me ei sille anneta. Me tehtiin se tällä automaattityökalulla, ja nyt me voitaisiin tietysti lukita toi, kun me ei enää haluta tehdä muutoksia siihen. Eli pannaan lukko kiinni, niin nyt näitä ei voi enää editoida sitten näitä kenttiä, vaan se pysyy tällaisena. Noin. Siinä oli yksi komponentti. Sitten jos me talletetaan tämä kirjasto, niin annetaan nyt tänne joku avainsana. Ja joku selityksen tynkä. Ja sitten talletetaan sen. Jaha, tämä taas. No. Tällä tavalla. No, tehdään sitten tuohon toinen komponentti vielä viereen, eli täältä Add New to Library. Näin, eli saatiin uusi komponentin paikka, siis tuossa on se aikaisempi jo tehty komponentti, ja tässä on sitten uusi tyhjä paikka komponentille.
mä näytän teille yhden konstin, jota voi käyttää erikoistapauksissa, eli siirrytään toimimaan täällä signaalikerroksella, eli tämä on nyt se kerros, missä pädit ja kiskotukset ja muut liikkuu, ja sitten piirretään monikulmio tällä polygon työkalulla. Eli me piirretään tähän ihan kylmästi, mulla on 4 mm rasterilla, se on aika hyvä. Piirretään tähän tämmönen muoto, vaikka tällä tavalla, ei tullut ihan symmetrinen. Tuosta kiinni. No niin, parempi. Ja sitten mennään tähän hiirellä lähelle niin, että se valaistuu noin nurkat, ja hiiren oikealla napilla klikataan paikallismenu auki ja sanotaan, että convert to pad. Noin. Nyt huomaatte, että siihen tuli tuo numero 1. Nyt tästä monikulmiosta tuli pädi. Ja tämä on ainoa keino tuottaa tällaisia epämääräisen muotoisia pädejä. Tämä nyt olisi jonkun MELF-diodin tai vastuksen suositeltu pädimalli on tämän näköinen. Joo, no ihan symmetrinen se ei ole vieläkään, mutta hänellä väliä. Sitä voin tässä siirrellä ja sitten mä voin kopioida sen. Pari kertaa pyöräytetään sitä noin. Sanotaan, että tämä on pädi numero 2. Noin. Nyt suurin piirtein symmetrisesti, oli tai ei. Ja sitten piirretään täältä top silk ja vedetään siihen 4 ympärille. Siinä meillä olisi jonkun pienen MELF-diodin pohjapiirros. En ole kyllä yhtään tätä mittaa tarkastanut, että onko se lähellekään, mutta tällä tavalla. Sitten jos te haluatte mitata, että kuinkahan pitkä matka nyt mistäkin on mihinkäkin, niin täällä on erittäin kätevä mittaustyökalu. Tämä viivattimen kuva täällä. Muistatte vaan sen, että silloin kun mitataan, niin ei kannata olla tämä gridi päällä, koska muuten te mittaatte gridipisteitä, ettekä niitä tarkkoja keskipisteitä tai nurkkia. Tämä kyllä tekee sillä tavalla, että kun menee jonnekin lähelle vaikka nurkkapistettä, niin siihen ilmestyy tuollainen sininen ruutu, jossa on ruksi keskellä. Se tarkoittaa, että se on kohdistanut nyt tuohon nurkkaan. Ja jos mä siitä lähden, nyt painan hiiren vasemman napin pohjaan ja lähden vetämään sitä mittaviivaa, niin tähän nurkkaan on nyt sitten suoraan mitattuna 6,6 milliä. Se muuten näkyy sitten tuolla alhaalla vasemmalla, se pysyvästi se mittaustulos. Tämän viivan pituus on 6,6 milliä, x-suunnassa 6 milliä ja y-suunnassa 2,75. Mutta sitten jos te haluatte mitata jonkun epämääräisen kohdan, vaikka tuo nurkkaan sattuu ottamaan, tietysti kun siinä on kiintopiste, mutta joku sellainen paikka, missä ei ole, niin käännätte täältä View-menusta. Näkyy, että tuo gridi on nyt merkattuna. Otetaan se pois. Nyt gridi häviää. Eli nyt tämä kursori pysähtyy vapaasti mihin tahansa, kun tätä viivotinta käytetään. Eli jos mä nyt haluan ihan tuosta mielivaltaisesti vaikka tuosta läheltä tuon yläosan keskipistettä mitata lähelle tuon alaosan keskipistettä näin. Ja tuolta alhaalta vasemmalta mä taas näen, että se on x-suunnassa 4,33 milliä ja y-suunnassa 1,53. Nythän mä en tietenkään voi olla ihan varma, että onko ne nyt täsmälleen juuri siinä kohdassa, mitä mä halusin, mutta kuitenkin tällä tavalla saa mitattua vapaasti mistä kohdasta mihin kohtaan tahansa. Sitten kun on tuosta siniset kohdistusristit ilmestyy, niin silloin tiedätte, että se mittaus tapahtuu juuri siitä indikoidusta pisteestä, eli tässä tapauksessa nurkasta nurkkaan ja niin poispäin. Hyvä, pannaan gridi takaisin päälle. Noin. Siinä meillä olisi tuommoinen komponentti. Ja sitten voidaan tallettaa taas tämä kirjasto. No tehdään sinne vielä malliksi 1.
No joo, toi jäi nimeämättä, pannaan siihen nyt joku hypoteettinen nimi. Ja sitten seuraava. Ja tehdään tästä nyt vaikka pädi 4. Näin. Jos tästä nyt tulisi joku vaikka, voitaisiin tehdä vaikka pienen Atmega 328 pädit tähän, niin siinä olisi pädejä silloin 32. Noin. Pad spacing olisi 0,8 milliä ja noin padin linjojen keskilinjat olisi 8 milliä. Toisistaan sen kokoinen se muistaakseni on. No nythän nuo padit sulautuu pahasti yhteen, eli tämmönen ei käy. Otetaan täältä Pad Properties. Ja nyt me voitaisiin käyttää tämmöistä, että täällä, jotta ei aina tarvii muistella ja säätää näitä numeroita päästään, niin täällä on tämmöinen template, eli malline. Ja täällä me voidaan ottaa se täällä, muistaakseni täällä editorissa on valmiina tämmöiset, tai QFP03 on tämmöinen 0,3 milliä leveä, mikä sopii tähän käyttöön hyvin, 1,5 milliä pitkä pädi. Ja se pitää olla tietysti pintapädi. Ops, hetkinen. Otetaanpas mitä tuossa. No joo, kyllä se oikein tuli. Noin. Tuossa olisi nyt semmoisen pienen mikroprosessorin pädit. Piirretään siihen nyt sitten vielä loota sisälle. Noin. Ja laitetaan tuohon ykköspädin merkiksi vaikka tähän sisälle pieni värikorostettu kolmio. Noin. Ehkä sitten siltä varalta, että epävarma prototyypin kolvaaja ei olekaan varma, että laittoikohan nyt prosessorin oikein, niin laitetaan tuohon ulos vielä pallo tähän ykköspädin nurkkaan, niin se näkyy sitten se nurkka sen komponentin kiinnittämisen jälkeenkin, että mikä oli ykkönen. Noin, meillä on siinä prosessorin pohjapiirros, pannaan siihen merkiksi sitten QFP32. Tämmöinen toki löytyy tietysti vakiokirjastostakin, että ei tätä nyt sitä varten tarvinnut tehdä, mutta tulipahan tehtyä. Ehkä tässä nyt oli jotain näitä perusjuttuja, mitä footprinttien tekemiseen tarvitaan, ja jatketaan sitten monimutkaisemmilla asioilla seuraavissa jaksoissa. Kiitoksia tästä.